Kohta kerää kolettia kirkkosalissa. Minä istun penkissä sua vilkuilen. Vaate, jota kannat, lepää vartallasi. Se hyvä, ettei kerää. Näyttää siltä, että olet maasta kohonnut. Jalkojesi alla on pienet rukoukset. Tiedän, että äitisi on sairaanhoitaja. Se ajaa polkupyörällä ja käyttää huiveja. Tiedän, että isäsi on teiltä muuttanut. 3 vuotta sitten. Alttarilla Jeesus koittaa myrskyn tyynnyttää. Onnistu ei siltä pienet rukoukset. Tullessasi kohdalleni lasket katseesi. Pystyn melkein koskettamaan käsivarttasi. Pystyn melkein silittämään hiuksiasi. Pienet rukoukset. Kaikki saavat tilaisuuden pyytää anteeksi. Kirkkosali täyttyy muminasta ihmisten. Minä katson sinua ja sinä katsot minua. On välissämme ilmaa ja pienet rukoukset.